Hei, olen Henna, olen tietoliikennetekniikan diplomi-insinööri. Nyt teen väitöskirjatutkimustani antenneista, jotta kännykät ja läppärit ja muut vastaavat laitteet toimisi paremmin. Tämä tarkoittaa sitä, että videot toimisi paremmin ja pelit latautuisivat nopeammin. Koulussa tykkäsin matematiikasta, fysiikasta ja kemiasta. Valitsin lukiossa pitkän matematiikan ja fysiikan, vaikka useimmat tytöt tekivät muunlaisia valintoja. Hain opiskelemaan sähkötekniikkaa, vaikka en oikeasti tiennyt siitä juuri mitään. Ryhmässä oli vain muutamia tyttöjä. Uskoimme osaamisemme ja kannustimme toisiamme. Me osaamme, sinäkin osaat. Ala on osoittautunut monipuoliseksi ja innostavaksi. Matemaattisten aineiden osaaminen on antanut hyvän pohjan työhöni. Työni ansiostani olen päässyt moneen eri maahan. Asuin vuoden Philadelphiassa ja työskentelin Drexelin yliopistossa. Olen uskaltanut valita oman suuntani. Uskalla sinäkin.